Hei, minun nimeni on Ville Kuha ja olen EU-koordinaattori Södertäljen kunnassa. Ja me ollaan kokoonnuttu tänne Vestekodin lukiolle keskustelemaan tällaisesta EU-projektista, jonka nimi on Veras Implementation. Se käsittelee puhdasta Itämerta ja kunta on tässä projektissa mukana. Ja Sisuradio on tullut tänne tänään sitten haastattelemaan meidän suomenkielisiä työntekijöitä, jotka on mukana tässä projektissa. Me puhumme, kuinka tärkeää se on, että lapsille annetaan hyvä ruoka. Että lapset, jotka koulussa saavat hyvän ruoan, joka on laitettu niin isossa ketjussa, että on hyvät raaka-aineet. Kostpolicyn är uppbyggd i flera avsnitt. Det första är att det ska vara god. Vi anser att hur nyttig mat och hur bra mat man än gör, är det inte god så kommer inte eleverna äta den. Så det är nummer ett. Och sen är att den ska vara näringsriktig. Joo. Jos on, minulla on vähän kielivaikeuksia, mutta minä yritän ja se on myös niin. Minä tykkään, että se on oikein hauska ja mukava. Suomen kielelle on nyt ihan eri asia kuin ennen. Ja me, jotka puhumme vain yksinkertaista suomea, nyt mekin voimme harjoitella, että suomen kieli vahvistuu. Kiitos. Kiitos.